Sade-tanssi. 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 Taivasta. Hypin. Taivaasta. Sade. Taivaasta. Sade taivaasta sataa. Sade taivaasta sataa. Sade taivaasta sataa. Hypin. Sade taivaasta sataa. Sataa. Ja se on niin hauskaa. Alkaa sataa ja koko taivas repee ja tuli sammuu. Pystyn taas hengittämään paremmin. Saan ilmaa. Sataa kovaa, on aivan litimärkä, mutta se ei haittaa. Koska toivon. Koska toivon!